Nordea tarjoaa pörssisijoittajalle monenlaisia vaihtoehtoja. Korkosijoittajalle siellä on vaihtoehtona korkotodistuksia ja siellä pääsee sijoittamaan esimerkiksi Pohjois-Amerikan tai Euroopan korkomarkkinoille. Sitten meillä on indeksisijoittajalle vaihtoehtoja. ETF:ien rinnalle ETN:t on hyvä vaihto sijoittaa suoraan indeksiin. Ja sitten sen lisäksi vipusijoittajalle löytyy myös useita erilaisia vaihtoehtoja. Korkotodistukset sopii sellaisille sijoittajille, jotka haluaa tasaista tuottoa. Monista sijoittajista tuntuu siltä, että osakemarkkinoiden tuotto on houkutteleva, mutta sitten hinnat menee ylös ja alas ja se tuntuu epämukavalta. Lisäämällä korkotodistuksia salkkuun, niin sitä tuottoa voi tasaistaa. Ja korkotodistukset maksaa tuoton säännöllisesti, useasti vuodessa, jolloin se tasapainottaa sitten sitä tuoton kasvua. ETN:t usein mielletään vipusijoituksiksi, mutta ne sopii kyllä myös tavalliselle sijoittajalle. Esimerkiksi jos haluaa indeksisijoitusta, niin ETF:ien rinnalle ETN:t sopii oikein hyvin. Ja siinä vaihtoehtona on bull kertaa yksi, eli silloin kun markkina nousee, niin bull kertaa yksi nousee samassa tahdissa. Sitten monet asiakkaat haluaa myös suojautua sijoituksilta, ja silloin hyvä vaihtoehto on bear-sijoitus. Ja bear tarkoittaa laskumarkkinaa, eli silloin tulee tuottoa, jos markkina laskee. Ja myös vipusijoituksia löytyy sitten useita erilaisia niille, jotka haluaa vipua. Näihin tuotteisiin pääsee sijoittamaan pörssin kautta, eli minkä tahansa välittäjän, esimerkiksi Nordnetin kautta tai Nordean oman verkkopalvelun kautta. Ja Nordean nettisivuilta löytyy runsaasti lisää tietoa, eli sieltä pääsee tutustumaan tarkemmin. Ja on hyvä tuntea tuote hyvin ennen kuin siihen sijoittaa.